Me olemme tulleet tänne WHO Mercedes-Benz Airportille tutustumaan tähän viimeisintä teknologiaa olevaan ECV-pesukatuun. Jarno, nyt on ensimmäinen kuukausi takana. Mitkä teillä on kokemukset tähän mennessä? No ihan huikeet tässä vaiheessa, että kun mietitään, että projekti on aika pitkä ja me ollaan kuukausi käytetty konetta ja pesukello näyttää yli 2000, niin eihän voi olla tyytymätön. Että aivan huikea hyvin on pelannut. Eli odotukset on ainakin täyttyneet? On, ja asiakkaat on ottanut toiminnan todella mahtavasti. Että kone on helppo käyttää ja me tullaan avaamaan tämä ihan just 24/7 toimintaa ilman, että paikan päällä on ketään henkilökuntaa valvomassa. Miten se asiakasystävällisyys näkyy tässä? Sä sanoit, että tämä on helppokäyttöinen, mutta millä lailla? No odotusarvo oli sillä, kun aloitettiin kone, että me joudutaan katkenneen koneen takia vähän välihyppäämään koneessa, että meidän pitää olla henkilö melkein valvomassa, mutta 2 kertaa on saanut oma henkilökunta sen poikki ja on vähän temppuutus siellä radalla, mutta on toiminut aivan huikean hyvin, ja kun miettii, että meillä ympärillä nähdään, että meillä ei ole vielä opastus täydellisesti käynnissä, niin erittäin tyytyväisiä ollaan. Tämä on myös markkinoiden nopein pesukatu. Miten se näkyy käytännössä? Se näkyy meillä asiakastyytyväisenä sillä tavalla, että me pestään noin 100 huoltoa päivässä autoja. Eli kone on tosi kovassa käytössä ja asentajan kädet on tehty tekemään rahaa, niin se ei saa seistä koneessa. Eli se on meille tärkeää, että pesukone toimii vaivattomasti ja nopeasti ja yksinkertainen mutkaton käyttää. Ja sitten teillä on käytössä täällä tämä ainutlaatuinen Shinex-ilmavahaus. Kerro vähän siitä. No joo, se oli aika huikea yllätys. Että en rehellisesti sanottuna oikein uskonut, että kiiltoero voi olla noin huikea siinä kohtaa, kun otetaan laite käyttöön. Mutta me ollaan testattu semmoisilla 5-6-vuotiailla autoilla. Ja kyllä myyjä lupasi 40%, niin mä väitän, että lopputulos on parempi. Me saadaan se vaha kerrallaan siihen auton pintaan ilman, että se tulee valtava vesimäärä mukana ja se on silloin tarkkaan ja se osuu paikalle, mihin me se halutaan. No puhutaan sitten itse tästä pesukadusta. Eli varmasti teillä on ollut ympäristöystävällisyys yhtenä kriteerinä, kun olette tätä valikoineet, kun tänne on kerrottu kestävän isältä pojalle. No kyllä, materiaalit, mitkä valittiin, erittäin suuri syy valinta oli se, että pesumäärät tiedettiin, että ne tulee olemaan tosi isot. Eli me tavoitellaan esimerkiksi tänä vuonna, vaikka aloitettiin maaliskuussa, niin 28 000 pesua. Ja se vaatii koneelta, että materiaalit on huippuluokkaa. Ja yksi erittäin suuri tekijä koneen valinnassa oli se, että näin insinöörismiehenä havaitsin, että kyllä rakenne on vahva ja on järkevästi suunniteltu. Eli siellä on rosteria vanhennettu alumiinia, materiaali, joka ei tule isältä pojalle oikeastaan hajoamaan ikinä. Kuulostaa hyvältä. Eli ei voi muuta sanoa muuta kuin tyytyväisiä te olette olleet. Joo, kuulostaa hyvältä, mutta näyttää pesun jälkeen paljon paremmalta. Autot on kyllä, pesee kone vielä huikein hyvin. Meillä on vielä asiakkaana, taksiasiakkaita todella paljon, jotka on erittäin kriittisiä. Palaute on ollut aivan huima. Ollaan tosi tyytyväisiä. No mutta hei, ihan loistavaa, että teillä on näin hienot kokemukset. Ei muuta kuin oikein hyviä pesuja. Kiitoksia ja tervetuloa asioimaan sekä tänään että 10 vuoden päästä. Kiitoksia paljon. Kiitos.